Tää on nyt sitä rakkautta, mitä RMJ:ssä parhaimmillaan tää nähdä. RMJ:ssä aruisrak. Kova. Mitä sä haluut tehdä? Tää on video. Aivan. Kerros mulle, mikä tekee RMJ:n Suomen parhaaksi juhannusfestariksi? RMJ. Se on vaan paras. Mä olen se jätkä, ketä teki ne poliisimut. RMJ! RMJ! Moi, onks sulla hetki aikaa? Joo, mä annan sulle matchi, niin voiko sä antaa mulle takas matchi? Annat mulle matchi? Mä annan sulle matchin, tää on niinku live Tinder. Okei, live Tinder, tää on aika hauska. Missä mun matchi on? Eikö sun täytyy antaa tää? Mun matchi. Eikö siis hää? Siis sä oot mun matchi? Joo. Hei, no, mä hauska tavata. Hauska tavata. Ja nyt mä saan antaa matchin eteenpäin. Ei tää mikään viesti! Van. Ei tää mikään viesti! Sä olet löytänyt elämässä rakkauden! Okei, upeeta! Siis voit... Kosketa mua! Kosketa mua! Saanko pussata toisella? Ja se on... Vaata, pussata me siis tää on nyt sitä rakkautta! Tää on nyt sitä rakkautta, mitä RMJ:ssä parhaimmillaan tää nähdä! Tää on RMJ, tää on ruisrak. Kova! Oot sä sinkku? Oon. Saanko mä sulta sydämen? Oon. Mä tykkään sun hiuksista. Tykkään. Voit sä antaa mulle sydämen? Mäkin tykkään sun hiuksista. Noin! Voiku sulosta. Oot Tinderissä? Oon mä Tinderissä. Sano. Joskus. Nyt sä oot live Tinderissä. Mä matchan sukaa. Ihanaa! Matchi löytyy. RMJ:n kuumin matchi on löytynyt. Se on löytynyt. Eikö olla ruisissa? Janika on tullut tänne. Hän on heti sillai sydän ojossa. Hän ei ole helppo, hän on varma. Otetaan tuolta, kun tuolta tulee nyt vastaan tulevia ihmisiä, niin sieltä sitten saat valita, kun ihan tyttöä tai poikaa, niin saat näytellä sitä mukaan. Niin... Kulkee täällä muijien kanssa, en mä uskalla. Terve. Kondomi kuvastu. Elikkä täällä meidän ampiainen on juuri antanut vihreän sydämen. Joo. Herralle nimeltä... Veli. Onko sun nimes Sisko? Mä oon Viivi. Katsotaan. Jäänyt jotain tämmösiä mimmejä katiskaan, niin... Kyllä, lukkojen taakse. Mites tässä nyt näin pääs käymään, että festarit päättyi tämmöseen häkkiin? Vaikka vähän taksi. Jaa. Tämmönen tähti tähti. Mitäs se tähti tarkoittaa? Se on Starasale. Ollaanko me jostain Stara-lehdestä? Mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä kombinaatiota. Siinä on niinku tämmöstä värisokeen unikkopaita. Oh, no joo, tää on kesämallistoa kuulemma. Se sopii tähän meidän Fistmaster 3000 mikrofoniin. Niin siis mikä tää on? Se on mikä Fistmaster 3000. Elikkä me lähdettiin tekemään 2000. Joo. Mut sit tuli niin hyvä, että me nimettiin se 3000:ksi. Mun on pakko sanoa, että tää on erittäin tiukka. Niin. Hyvä käsituntuma. Eikö se? Erittäin hyvän kokoinen. Grippi on niinku 9,5. Fistmaster 3000. Saako nunttipukit tulla laulamaan? Saa! Onneks on ihminen, enkä hevonen! Muuten selässä istus itäväisänen! Hei hei! Muuten vielä ei! Jalan haluun! Me haetaan myötähäpeää. Siis on... Myötähäpeä myönnetty. Älä komena tai lähen pubiin! On. Hei, pitääks mun laulaa tähän? Kato, mulla on tässä taustalaulu. Voisit laulaa kaikki Suomi-popin laulut. Mä laulan yksi. Voisit Kaijakoota. Onks se se Mikko? Sä olit Raumanmeren juhannuksessa toimittaja, hei! Hei, älä vie meidän spotlight. Toi on se julkki! Älä vie meidän spotlight. En mä... Haloo. Sori, mä rikoin sen. Everybody!